Joo, eli mun nimi on tosiaan Eija Ylälierenpohja. Mä oon tuolta Alavudelta. 17 vuotta mä oon perhehoitajana toiminut, miltei, kohta tulee täyteen. Mun yksi biologinen lapsi, miehen mukana tuli 3 lisää. Meillä on ollut yli 60 tukilasta ja liki 10 pitkäaikaista sijoitusta, jotka osittain on jo päättynytkin. Perhehoitoliiton hallituksessa mä oon ollut mukana kohta 2 kautta. En muista kuinka pitkä on kausi. Ja se päättyy nyt sitten ensi keväänä. Ja sitten Etelä-Pohjanmaan perhehoitajat ry:ssä on ollut pitkäaikaisena sihteerinä. Ja varmaan, jos olette jäseniä perhehoitajat täällä, niin minä olen se, joka niitä kirjeitä jatkuvasti lähettelee tiedottajana ja jäsenrekisterihoitajana siellä. Ja sitten vielä kohta mä oon valmis työnohjaaja, että monenlaista ja monelta eri kantilta katsonut tätä perhehoitoa. Tiukka aikataulu vissiin, että kaikki odottaa jo, että pääsis syömään, mutta silti mä aion läpistä tämän lappuni läpitte. Kiitos. Tiedätkö sen tunteen, kun koulun terveydenhoitaja kysyy, kuinka teillä kotona menee? Etkä voisi sanoa, että tämä kyseinen lapsi kärsii siitä, kun sijaissisarus käsittelee omaa suhdetta äitiinsä ja riehuu miltei joka päivä. Katse menee lattia ja sanot, että ihan hyvihän meillä. Minä tiedän. Lähdetään niin yksinkertaisesta asiasta kuin salassapito. Me kaikki tai ainakin suuri osa ollaan käyty Pride. Ja niin minäkin. Ja oikeastaan miltei 2 kertaa tämän uusperheen syntymisen jälkeen. Sillä käytiin kovasti läpi tämä salassapitoa ja se onkin selvää, ainakin pitäisi olla meille perhehoitajille, mutta ne koukerot on vaan niin monimutkaisia, että ei aina oikein meinaa muistaa sitä, että saanko mä sanoa vai enkö saa. Ja siksi arki meillä onkin aika haastavaa. Mutta esimerkiksi Suomi on meilläkin pieni paikkakunta ja aika moni tietää, että Eija on perhehoitaja. Eijan perheeseen tulee uusia lapsia ja ei ole kovin vaikeaa arvata, että miksi. Sanoppa siinä, että ihan meille syntyi liki 50-vuotiaille lapsi, valmis eskarilainen. Läpi menee, eikö vaan? Kaupassa tulee tuttu vastaaja kysyy, että onko nämä niitä lapsia. Tekisi mieli kysyä, että mitä niitä? Nämä on meillä asuvia lapsia. Lapset seisoo vieressä ja kuulee kaiken. He ovat lapsia, jotka minua kotona nimittelevät äidiksi. He jakavat meidän perheen, kodin, jakavat suvun ja koko elinpiirin. Seuraavaksi yleensä tulee kysymys, että mitä sille sun omalle tytölle kuuluu? Siinä jo tekisi mieli painoa maa alle. Tämä on niin yleistä sananvaihtoa, että aina kun tapaan kaupassa jonkun tutun tai puolitutun, ja meidän ei saa sanoa, että nämä lapset ovat meillä perhehoidossa. Salassapitosäännökset tuntuu olevan monelle perhehoitajalle epäselviä, ja siihen olisikin hyvä paneutua syvemmälle esimerkiksi jossain koulutuksissa, ja ei riitä, että sosiaalityöntekijä sanoo, että sinä olet salassapitovelvollinen. Niin mistä? Tiedätkö, miltä tuntuu, kun biolapsi laulaa? Mulla on siskoja ja veljiä monista perheistä. Mä lainaan mun äitiä ja isää, kannan huolta heistä. Joskus se pelottaa, kun siskot veljet riehumaan alkaa. Että jotain pahaa sattuu, se mut miettimään aina saa. Kyllä minä sen ymmärrän, että lapset kaikki pitää hoitaa. Mutta eikö mistään muualta isiä ja äitejä saa? Nyt olisi muiden vuoro hoitaa, mun vuoro syliin tulla, niin ettei aina tarvis jakaa ja olisi kiire sulla. Minä tiedän senkin tunteen. Tämä oli Keinun musikaalista tämä pätkä. Niin usein unohtuu se, mitä nämä biosisarukset kokevat perhehoidossa. Kuinka usein heitä kuullaan tai kuunnellaan sijoittajan taholta? Hän on lapsi, joka näkee omien vanhempien arvostelemisen aika monelta taholta. Hän kokee toisinaan oikeaa huolta, kun sisarus haukkuu tai jopa käy käsiksi. Hänellä on kuuntelijoina vain ne omat vanhemmat, jotka hän jakaa. Mutta hän ei jaa yksin kotiaan ja vanhempiaan. Hän jakaa myös kaikki serkkunsa ja tätinsä, enot, sedät ja jopa mummunsa ja pappansa. Olen usein sanonut, että hän jakaa kaiken muun paitsi kumminsa. Tämä porukka on se, joka tarvitsisi enemmän huomiota esimerkiksi jo tämän salassapidon osalta. Voiko pieneltä lapselta odottaa, että hän olisi kertomatta tilaisuuden tullessa, että noi ei ole meidän omia lapsia, ne vaan asuu meillä? Ylittyykö silloin salassapito?
Tiedätkö, miltä tuntuu, kun oma lapsi jää poliisille kiinni muutamasta siideripullosta peruskoulun päättymispileissä? Ja ensimmäinen murhe on, kun soittaa poliisiautosta, on se, että joutuuko sisarukset muuttamaan meiltä pois. Minä tiedän. Näin meillä kävi ja siitä napsahti tietysti lastensuojeluilmoitus ihan niin kuin pitääkin. Mentiin sitten tytön kanssa lastenvalvojalle, juteltiin asiaa ja lopuksi fiksu lastenvalvoja kysyi, että miltäs ne sisarukset siellä kotona tuntuu. Ajeltiin kotiin päin ja likka sanoi, että oli muuten äiti ensimmäinen kerta, kun kukaan viralliselta taholta kysyi, miltä musta tuntuu. 13 vuotta sijaissisaruutta ja sitten jo herkesivät kyselemään. Tiedätkö, miltä tuntuu, kun asut kodissa, joka on kuin akvaario, jonne kaikki näkevät? Se tunne, kun talossasi ei voi olla mitään salaisuuksia. Minä tiedän. Yhtenä ongelmaa on tullut esiin se, että miten pitäisi toimia perhekotien kanssa. Perhekodit eivät ole lastensuojeluperheitä, eikä niitä tulisi käsitellä kuin lastensuojeluperheitä. Perhehoitajien kanssa pitää keskustella, kuten kenen yhteistyökumppanin tai työkaverin kanssa tahansa. Kaikille se ei ole ihan selvää. Kaikkein paras vaihtoehto olisi se, että sosiaalityössä jaettaisiin työntekijät siten kuin tehdään isoissa yksiköissä ja isoissa kaupungeissa. Eri yksikkö tai osasto tekee työtä lastensuojelun kanssa ja eri yksikkö taas perhehoidon kanssa. Näin ei menisi sosiaalipuolella puurot ja vellit kovin sekaisin. Se, että kuntien työntekijät sotkee lastensuojelu ja perhehoidon, on tullut vastaan myös tapauksia, joissa ei tiedetä lastensuojelulakia, hallintolakia, julkisuuslakia ja muitakaan lakeja, mihin voidaan vedota ja mitä voidaan hyödyntää perhehoidossa. Perheeseen sijoitetulle lapselle tulee sosiaalityöntekijän kertoa oikeudet, mitä hänellä on, esimerkiksi silloin, kun puhutaan tapaamisista kenen kanssa tahansa. Jos lapsi on vastaan esimerkiksi oman vanhemman tapaamista, tulee sosiaalityöntekijän antaa tiedoksi lapselle, mitä oikeuksia hänelle kuuluu. Hänellä on oikeus valita tapaamansa ihmiset, on se sitten vanhempi, kaveri tai vaikka murrosikäisen poika tai tyttöystävä. Mikäli tähän ei suostuta ja siihen on pienikin eroavaisuus mielipiteissä, niin tästä tulisi aina antaa kirjallinen päätös. Ja päätöksessä tulisi olla valitusoikeus. Moniko teistä sosiaalityöntekijöistä näin toimii? Myös perhehoitaja on oikeus saada samanlainen päätös, mikäli asioista ollaan eri mieltä. Jos perhehoitajan nimi mainitaan jossain paperissa, tulee tuosta paperista antaa perhehoitajalle kopio. Jokaisella perhehoitajalla on oikeus pyytää kaikista asiakirjoista kopio, missä hänen nimensä mainitaan. Ja perhehoitajan näkökulmasta ei tarvitsisi edes pyytää, vaan se pitäisi olla automaatio. Kantatiedot on myös kovin haasteellisia. Perhehoitajalla ei ole oikeutta päästä lapsen tietoihin, mutta biovanhemmilla on. Näissä papereissa ei tulisi olla ainuttakaan mainintaa perhehoitajasta ja hänen perheestään. Ihan samoin kuin asiakassuunnitelmissa ja muissa sosiaalipalvelun papereissa. Paperiasiat on todella kinkkisiä, koska perhehoitajasta voi ja saa kirjoittaa vain sen, mikä on pakko kirjoittaa papereihin. Ja huomioiden sen, että ne biologiset vanhemmat voi koska tahansa saada paperit luettavakseen. Mä oon joskus miettinyt, että mitähän kaikkea sitä itsestään löytyisikään, mikäli näitä lähtisi kyselemään. Ehkä on parempi jatkaa sillä vanhalla linjalla, olla turhia kyselemättä. Tiedätkö, miltä tuntuu, kun luet virallista paperia itsestäsi ja perheestäsi, mutta se ei siltikään kuulosta tutulta? Kaiken jälkeen sulla ei ole mitään mahdollisuutta korjata virheellisiä tietoja. Minä tiedän. Perhehoitajasta voidaan antaa lausuntoja eri suunnista, biosuku, yhteistyökumppanit, naapurit, kateelliset, ihan kuka vaan. Näissä tapauksissa on ymmärrettävää, että sosiaalityöntekijä joutuu tekemään ratkaisut. Nämä ratkaisut ei aina ole oikeudenmukaisia ja valitettavasti perhehoitaja jää aina alakynteen. On erittäin vaikea antaa näyttöä asiasta, mitä ei ole olemassakaan. Pelkkä sana sanaa vastaan voi murskata perhehoitajan tulevaisuuden. Maineen meno lienee näistä pienin, kun kyseessä on toimeentulo, koti, jopa parisuhdekin. Kesällä mä sain kuulla erään perhehoitajan tarinan, jossa sijaisperhe oli saanut päälleen syytöksiä, missä ei ollut mitään perää, jossa lapset siirrettiin välittömästi pois toiseen perheeseen. Sijaisperheen äiti purki tuntojaan ja mietti oikeustaistelua vain sen vuoksi, että nämä sijoitetut lapset itse halusivat palata kotiin.
Tämä äiti sanoi sanat, jotka meistä aika moni voisi sanoa. Perhehoitajalla ei ole minkäänlaista oikeusturvaa, vaan meistä voi antaa minkälaisia lausuntoja tahansa. Meillä ei ole mahdollisuuksia puolustautua. Meillä ei ole oikeuksia, meillä on vain velvollisuuksia. Meillä ei ole turvaa eri tilanteisiin. Tämän äidinkin kohdalla olen usein miettinyt, että mitenkö hän järjestyy esimerkiksi asianajomaksut. Tämän vuoksi haluaisin vedota teihin, jotka te teette päätöksiä. Kuunnelkaa, kuunnelkaa ja kuunnelkaa. Huomioikaa jokainen osapuoli, miettikää vaihtoehtoja, tuen tarvetta. Ja huomioikaa jo sijoituksen alussa, että perhehoitajalla on varmasti tiedossa oma vastuutyöntekijä. Ja kaikkein parasta on, kun hän olisi eri kuin lasten sosiaalityöntekijä. Moniko teistä perhehoitajista täällä tietää oman vastuutyöntekijänsä? Ei nouse käsi. Yksi käsi nousi. Ja täällä kuitenkin aika monta perhehoitajaa. Sitten tämä huoltaja-asia. Siinäpä pulma vai onko? No ei varmasti silloin, kun kaikki hoituu hyvin, mutta kun siinäkin on omat probleemansa. Liki kaikki koulujen paperit, jopa matikan pistot, mitä siellä yläreunassa lukeekaan, huoltaja. Nehän ei olla huoltajia. Ja aivan ensimmäisenä ei tule mieleen kiikuttaa sitä paperia huoltajalle. Mutta mehän emme saa vetää sanaa huoltaja yli mistään paperista, koska se on asiakirjan väärentämistä. Miten helppo noihin koulun papereihin olisi laittaa vaikka nähnyt, silloin mekin oltaisiin mahdollistakin allekirjoittaa se paperi. Se olisi lapsellekin paljon helpompaa, kun meillä ainakin lapset ihmettelee, että miksi en kirjoita siihen, mihin muutkin vanhemmat. Tämä on varmaan yksi juttu, mihin kannattaa paneutua, tehdä yhteistyötä niiden tahojen kanssa, mistä yleensä tällaisia papereita tulee. Toki onhan papereita, joissa on oltava huoltaja-allekirjoitus, mutta niissäkin tilanteissa olisi hyvä, että olisi selvät pelisäännöt, kuinka toimitaan. Esimerkiksi sairaalan lupalaput. No sitten tuosta huoltajasta oiva aasinsilta oheishuoltajuuteen. Se on nyt ollut aika monessa kohtaa esillä ja oli tuossa Perhehoitoliiton lehdessäkin käsiteltävänä muutama lehti sitten. Silloin kun se lapsen tilanne turvataan sosiaalitoimen myötävaikutuksella ja joku tai jotkut siitä läheisverkostosta päätyy huolehtimaan lapsen hoidosta ja huollosta, on myös selvitettävä edellytykset sopimukselle tai tuomioistuimen määräykselle hakemiselle. Tämähän ei ole huostaanottoon liittyvä sijoitus eikä kasvattajista tule perhehoitajia. Mutta tällöinkin lasta hoitavalle henkilölle tulee maksaa perhehoitolain mukainen hoitopalkkio, kulukorvaus ja käynnistämiskorvaus. Ja hoitopalkkion on vastattava hoidettavuutta ihan samoin kuin perhehoidossa. Lasta hoitavalle henkilölle on tarvittaessa järjestettävä myös perhehoitolain 10-pykälässä tarkoitettuja palveluja ja tukitoimia, vapaat, työnohjaus, terveystarkastukset, koulutus ja niin edelleen. Ja tämä on vain tarvittaessa. Kunnat voi siinä aika paljon päättää ja miettiä, mitä he tukea he antavat. Toimeksiantosopimusta ei välttämättä tarvitse tehdä, mutta taloudellinen tuki ja muu tuki tulee kirjata asiakassuunnitelmaan tai edes johonkin sopimukseen. Kunnat siis voi tässä tilanteessa päättää menettelystään, mutta on varmasti asia, mikä kannattaa kirjata suunnitelmiin ennen kuin ensimmäistäkään tapausta tulee vastaan. Tiedetään, miten meillä toimitaan. No entäs sitten, kun esimerkiksi seinäjokelaiselle lapselle on hankittu Seinäjoella käräjäoikeuden määräys oheishuoltajuudesta ja lapsi muuttaa oheishuoltajan Ilmajoelle. Kuka maksaa? Palkkio- ja kulukorvaus sekä muun tuen järjestäminen tulee Ilmajoen maksettavaksi ja hoidettavaksi, mutta Seinäjoen tulee huolehtia vähintäänkin käynnistämisestä aiheutuvista kustannuksista. Näin sanoo sosiaali- ja terveysministeriön hallitussihteeri Erkki Pakunen. Näissä tilanteissa kuntien välinen yhteistyö on avainasemassa, ettei oheishuoltaja jää aluksi ilman tarvittavia tukitoimia. Tämänhetkisen lain mukaan nämä ei edelleenkään koske yksityistä sijoitusta, eli sitä, missä sosiaalitoimisto ei ole mukana. Mutta tässäkin eri kunnilla on erilaisia käytäntöjä. Toiset maksaa korvaukset ja toiset eivät. Perhehoitajan näkökulmasta nämäkin tulisi saattaa samalle viivalle, vaikka laki ei sitä velvoita. Aina kun perheessä asuu lapsi, joka ei ole biologinen, perhe tarvitsee erityistä tukea ja tässä pitäisi aina muistaa se lapsen etu.
No sitten tämä hoitovapaa perhehoidossa on ollut kans esillä. Lapsen ja tulevan sijaisperheen elämä mullistuu siinä sijoituksen tapahtuessa ja lapsen muuttaessa perhekotiin ja perhehoitaja ollessa työssä on tullut vastaan ongelmia silloin, kun lapsi on yli 3-vuotias. Työnantajahan ei ole pakko silloin antaa hoitovapaata. Osalle perhehoitajia oman työn jättäminen ja taloudellisen riskin ottaminen toistaiseksi olevan sopimuksen varaan ei aina ole mahdollista. Ja tämä ei edesauta sijaisperheiden löytymistä nuorille ja sisarusryhmille. Nyt 23 kansanedustajaa on tehnyt tästä puutteesta lakialoitteen 32/2017. Se on syyskuussa annettu. Lakialoitteessa ehdotetaan, että työsopimuslain pykälää muutettaisiin siten, että sijaisvanhemmalla olisi oikeus 2 vuoden hoitovapaaseen lapsen sijoituksen jälkeen riippumatta lapsen iästä. Adoptiossahan tämä on jo käytössä. Aloite on tällä hetkellä työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan käsittelyssä ja tulee sieltä sitten eduskunnan käsittelyyn jossain vaiheessa. No sitten toinen pää on se, että perhehoitajan elämä voi mullistua hetkessä, mikäli lapset kotiutetaan tai tehdään sijaishuoltopaikan muutos ja tästä seuraa työttömyys. Koska perhehoitajana toimiminen ei kerrytä työssäoloehtoa, vaarana on, että pitkään perhehoitajana toiminut henkilö on oikeutettu vain työmarkkinatukeen. Kansanedustajamme Perhehoitoliiton puheenjohtaja Aila Paloniemi on tehnyt eduskunnalle tästä kirjallisen kysymyksen kesäkuussa 17. Ja siihen on vastannut sosiaali- ja terveysministeri Pirkko Mattila. Kysymykset ja vastaukset oli tosi pitkiä, mutta pääsääntöisesti siellä oli, että puutteet on hyvä selvittää ja tarkastelu on mahdollista tehdä esimerkiksi sosiaaliturvan kokonaisuudistusta koskevan selvitystyön tai työttömyysturvan niin sanotun yhdistelmävakuutusta koskevan selvitystyön yhteydessä. Tässä on ollut ongelmana se, että meille ei makseta palkkaa. Palkasta kertyy ansiosidonnaista, mutta ei työkorvauksesta. Mutta tätäkin jäädään odottelemaan, koska siihen tulee muutoksia. Sitten tämä palkkioiden ja kustannusten korvausten yhdenmukaistamiset. Etelä-Pohjanmaa on ainakin pieni alue ja helppo tavata näitä muita sijaisperheitä. Ja kun puhutaan palkkioista ja kustannusten korvauksista, mitä ne siellä pitää sisällänsä. Tätä varmasti kehitetään näissä yhteistyöpalavereissa. Näin mä ainakin olen ymmärtänyt. Eniten varmaan on hiertänyt palkkioiden ja kulukorvausten määrät. Se, että maksetaanko lapsilisät ja Kelan etuudet kenelle. Erilaiset harrastekulut, matkakorvaukset. Se, että virkamiehillä maksetaan 41 senttiä kilometristä, mutta meidän auto ei kulu niin paljon. Sitten tuen mahdollisuus tai mahdottomuus, työnohjaus, mentorointi. Tuosta mentoroinnista sen verran, että sitä kuulee aika usein näiltä aloittelevilta perhehoitajilta, että toimeksiantosopimusneuvottelut on niin vaikeita, kun ei tiedä, mitä pitäisi huomioida, eikä oikein kehtaakaan. Näin mäkin muistan, kun mä ensimmäisen silloin 17 vuotta sitten tein. Miltei tehtiin niin, että mitä meille sanottiin. Joskus mä oon kuullut, että toimeksiantosopimukset tehdään siellä kunnassa ja ne vain lähetetään perhehoitajalle allekirjoitettavaksi. Eihän mikään kunta toivottavasti tee enää näin. Sopimus on aina vähintään 2-välinen sopimus, joka neuvotellaan, ei anneta valmiina, määrättynä, ota tai jätä periaatteella. Tiedätkö, miltä tuntuu, kun perheestä on muuttanut aikuinen lapsi ja hän soittaa kysyäkseen neuvoa pulmalliseen tilanteeseen? Vain minulle, vain siksi, että hänellä ei ole ketään muuta. Ja minä vastaan, opastan, autan, ilman korvausta, ilman vastapalveluksen odottamista. Vain siksi, että olen äiti, ainut äiti, johon voi luottaa. Minä tiedän. Kaikki kunnat nostaa kädet pystyyn tilanteessa, kun perheestä on muuttanut aikuisuuteen sijoitettu lapsi. Kenelläkään ei ole enää homma hallussa sen jälkeen. Lapsi on aikuinen. Eli saa tehdä omat päätökset. Meillä sijaisperheellä ei ole mitään virallisia kytköksiä tämän lapsen elämään. Meitä, hänen elämänsä parhaita asiantuntijoita hänen lisäkseen, ei kuulla eikä nähdä. Mutta olisiko tuon lapsen tulevaisuuden kannalta parasta, että ennen muuttoa sovittaisiin asioista, miten tulevaisuudessa asioita hoidetaan?
Tämä on erittäin tarpeellista varsinkin silloin, kun lapsen oman elämän hallinta ei ole helppoa. Ja nämä lapsethan usein lähtee ovet paukkua. Miten saataisiin mahdollisimman helppo laskeutuminen sinne aikuiseen elämään, kun se ei ole aina meille ehjässäkään perheessä eläville kovin helppoa? Perhehoitajina olemme kuitenkin aika monelle lapselle elinikäinen perhe. Tiedätkö, miltä tuntuu, kun tarvitset jonkun, joka auttaa, kuuntelee, tekee sitä illalla 10:00, tekee sitä aamulla, päivällä ja on heti puhelimen päässä, kun sitä apua tarvitsee? Minä tiedän. Tiedätkö sen tunteen, kun Facebookissa on mielimäärin päivityksiä loman aloittamisesta tai viikonloppuvapaan aloittamisesta, ja sen tunteen, kun itse mietit vielä lokakuussa, missä välissä pitämättömät lomat voisi pitää ja miten saisi ne järjestettyä turvallisesti ja luottaen. Tuen kohdalla tämä olisi ensiarvoisen tärkeää perhehoitajalle. Olisi valmis sapluuna sille, miten toimin, ja varsinkin silloin, kun tuntuu, että on aivan yksin, tai silloin, kun kaipaa hieman vapaata hengähdystaukoa. Silloin pitäisi olla järjestettynä toimija, joka auttaa tai edes kuuntelee. Tiedätkö, miltä tuntuu, kun lapsi huutaa, kuinka sinä olet maailman inhottavin äiti, kun oma äiti on 1000 kertaa parempi ja ymmärtää mua paljon paremmin kuin sä? Minä tiedän. Tiedätkö, miltä tuntuu silitellä murkun päätä, kun hän itkee omaa menneisyyttään, itkee asioita, mitkä olisi voinut mennä toisin, itkee itseään, omaa heikkouttaan, omaa sisintään, sitä tunnetta, kun oma äiti on rakas, mutta niin vihattava. Etkä voi ottaa taakkaa pois sydämestä. Tuntuu, että et pysty pitämään pystyssä. Voit vain seisoa rinnalla, tukena. Tiedätkö, miltä tuntuu, kun peittelet sitä samaa lasta illalla sänkyyn ja hän sanoo sinun olevan maailman paras äiti? Minä tiedän. Kiitos.